Vittu, mä Jeesus tarron niitä tuossa yhdessä välissä melko paljon. Mä kärmäsin tosta, mä olisin päässyt ohi siihen, missä mä osuin sitten vähän niinku mutta niin. Jälkeen. Niin, niin mä jäin siinä sitten. Mikähän Antilla tuli niinku meidän vittu nähtykö jätkällä kun pyörittää? Hermo meni, eikä tuli virheet. Hyvän näköinen kuin tällä jätkällä tää puolikin.